Meillä paikallisliikenteen autot lähtee täältä sisältä hallista ja mun taisi ottaa tää mun lempisetra täältä ulos nyt. Teen sille ajolähtötarkastuksen ja sitten ajetaan ulkopuolelle. Mulla on muodostunut tavaksi aina laittaa huomiovilkut päälle, kun mä peruutan autoja hallista pois tai siirrän, koska se mun mielestä parantaa sellaista yleisturvallisuutta ja huomattavuutta, kun auto kulkee takaperin. Nyt ollaan ulkona koko komeudessaan. Huomasin, että pusatekki vielä puuttuu. Tää on ollut huollossa eilen. Niin pitää hakea se vielä kyytiin. Käytävällä tuoksui niin mahtavasti tuore kahvi, että oli pakko hakea vielä kuppi mukaan, kun tekee aamuvalmisteluita ja myös banaani sieltä korista mukaan. Noin, nyt ollaan kirjauduttu koneelle ja tehdään lähtöä. Ja nyt ollaankin jo lähtöalueelle saavuttu ja laitetaan tuo ovivalo päälle. Se on mukava lisäominaisuus tähän pimeään aikaan. Eli aina kun ovi avataan, niin siihen tulee toi valo etu- ja sivu- kautta takaoven työ. Siellä on kollegat jo valmiina ja vähän on sumua ilmassa, mutta ei haittaa. Lähdetään.